No niin, terve vaan kaikille katsojille, meikäläinen on Pottuuks. Ja pelataan tällä kertaa vähän lisää Piklinia. Viime kerran kun mä tätä pelasin, mä sanoin, että mä oon tän suunnilleen melkein päässyt läpi. Ja mä olin aika lähellä oikeassa silloin, että mä tuuritin mun ekalla pelikerralla melkein tämän koko pelin läpi. Mä sen jälkeen tää on käynyt läpi tämän pelin. Mutta tässä pelissä on siis tosiaan kolme bossia. Eli kolme eri tämmöstä niin sanottua biomea tai aluetta. Ja siellä sitten kaikkien päässä on niinku yksi eri bossi. Ja otetaan toi. Mut lähdetään taas pidemmittä puhetta pelailemaan. Nyt laitan tällä kertaa toi fast mode päälle, niin tässä ei mene ihan niin kauan niin se kaikissa ampumissa ja muissa. Ja katsotaan, mitä tapahtuu. Heti saan kritti, eli me luultavasti tapetaan heti ensimmäisenä yksi mölli. Kyllä, sinne lähti yksi. Ja nyt me otettiin toi ihme Strange Brew, niin siinä sanottiin, että se vaikuttaa niinku... Tai että me saadaan niinku damage lisää noista kriteistä ja reseteistä. Tuo ei mennyt ihan niinku sen piti mennä. Se piti osua pommiin ton meikäläisen kiveen, mut... Siihen ihan sitä tehnyt. Mun muistaakseni mulla on tyliin tässä samanlaisessa mapissa aina ongelmia. Mä en ikinä osunut mitään tohon pommiin. Tuosta jos osuttais pommiin. Ahas, joo. Se nyt ei mennyt lähellekään pommia. Jaa. Yeah. Well, this is gonna be fun. Osu pommiin, et osu kertaakaan pommiin. Mitä tää on näin vaikeeta osua pommiin? Ei tarvitsisi osua kuin tyliin kerran pommiin. Ja reset. This is gonna be fun. Osun sinäs pommiin. No, kato, kerran se osuu pommiin, mutta sitten ne osuu vähän useamminkin. Tarvii kuitenkin kaksi patiaa, että se pommi räjähtää. Miten mulle käy tämmönen tuuri? Enää niinku lentää suoraan aina alas tosta. No niin. Nyt se osuu pommiin. Pitäis molempien kuolla. Itse ei. No nyt kuolee. Kyllä mä et 10 damagea saa aikaiseksi. 8. Fuck. No nyt se kuoli. Erittäin tärkeä resetti ja pommi tuli vielä sieltä. Oli niinku varmaan paras heitto, mikä meillä on ollut tähän mennessä. Nyt sitten. Passes through pegs while traveling upwards. Attacks all enemies. Tota vaan toi. Tuo vaikuttaa mielenkiintoiselle. Vois kahtoa vähän minkä suuntaan meidän kannattaa mennä. Tuosta saatais eniten arkkuja, kun tossa on kaksi peräkkäin. Pitäisikö meidän lähteä niinku vasemmalle, vasemmalle, oikealle, vasemmalle, oikealle, vasemmalle. Joo, mä unohdan kuitenkin, mutta vasemmalle, vasemmalle. Se on niinku alku ainakin. Käydään näissä kysymysmerkissä, jos vaikka saatais jotain hyvää itemiä täällä. Tottakai voi myös olla, että ei saada mitään hyvää itemiä täältä, vaan saadaan tunti turpaan. Sekin on aina vaihtoehto. Se niinku lenti sitten suoraan alas. No hei, nyt saadaan sitä pommi. Yksi pommi ja kritti. Sehän meni nätisti. Aika mielenkiintoinen palluraanen. Nyt saadaan tuolta päättyä, kun ammutan vaan tohon. GG. Easy. Toi poltergeisti palluraanen auttaa aika paljon. Tää orbeahan nämä on. Upgradeataan vaan toi. Mun muistaakseni mennä vielä kerran vasemmalla. Tosta varmaan päästään. Aika lähellä oli, ettei oltais päästy. Sitten pidimme tämän jälkeen oikealle. Elikkä mikä ikinä... Mä en tiedä, mitä nuo itemit tekee, mutta koko ajan mennä oikealle. Hyvältä näyttää! Decoy orb. Enemies don't get their extra turn for your first reload. Otetaan vaan. Sitä pitäis päästä... No, vieläkin oikealle. Se äsken oli niin tuuristakin, että mä pääsin tänne oikealle. Sekin oli lähellä. Anna jotain hyvää. Reach in the nook. Prampan level 3. Level 3. Se on aika hyvää. Se on ilmeisesti maksimileveli, mikä se tuli. Aha. Toimittain tälle alkupelissä varsinkin, niin tuhoo vaan nää level 3. Sieltä 200 damagea. Niin, että se ei pysty pitäksi liikkumaan edes.
Tai hyvä, että niinku mikään muu mulla sitten ei teekään mitään damagea. Kaikki muuta umpi surkeeta, paitsi tuolla vielä kolmonen. Täällä pitäisi saa kritti, mutta... Ai, että osu huonosti. Ai, eikä osunut krittiinkään. Oh no, nyt se pääsee liikkumaan. No me pitää tuon resetti saada. Jaa. Mitenkö sinne noin kävi? Heti kun meillä ei ole sitä brambaalia käytössä, me ei tehdä mitään damakea. Toi niinku oikeesti pääsee lyömään meitä vielä. Ei, se teki just silleen, mitenkä se ei pitänyt tehdä. No! Mä ajattelin, että mä olisin niinku lyönyt tai niinku heittänyt suoraan vaan siihen resettiin, mutta... Sitten ei mennyt ihan niinku piti. Tää pitäis tehdä joku päälle 100 damakea, 118 damakea. Että me ei otettais tuota osumaan. Oho, 22 damakea. Terve. No nyt kuolit. Kyllä me vieläkin upgradeataan orbi. Whenever you lose health, deal 200 amount to all enemies. No siis toi on sinänsä ihan hyvää, mutta kun niillä vihollisilla on kuitenkin aina jotain varsinkin loppuvaiheessa 250 tai 500 HP:ta. Ja ne tekee suhun damakea joku 2 tai 4. Tuo ihan hirveesti lämmitä. Mut tämä lämmittää. Pitääks mun mennä sitten vasemmalle? Oikealle vasemmalle oikealle. Jeps. Toki tässä on ollut kysymysmerkki, mutta tästä me päästään. Itse asiassa tostakin päästy tuohon. No, ei se haittaa. Heti tulee ainakin hyvä pallo. Pomppas vähän saatana huonosti. Tai no ei nyt tiiä, ei meidän tarvii osua kuin pommiin nyt pari kertaa. Ja teet se kerran. Yksi pommi, niin se on siinä. Kuolee suuri osa. Joo, nyt tulee 3 pommia, eli kaikki mitä on tossa pöydällä kuolee. GG! Boom! Easy, upgradeataan orppia. Sitten viimeinen vasemmalle. 42 HP, mun kyllä ehkä pitää hiilata ennen bossia. Se ei enää hirveesti nimittäin anneta huonota ennen bossia. Ehkä näitä kiviäkin vähän päivittää, nimittäin tämä ei oo hirveen hyvä, että mä teen jotain 48 per paukku. Aha, se pääs oli suorastaan mahtavaa. Mitä? Sen piti osua siihen pommiin tosta kimmotuksesta. Oh no. Oh no. Please lähden suoraan alas. Aivan mahtavaa sun pariin resettiin. Sieltä vähän damakee. 200 damakee kaikki. Plus vielä pommit. 40 HP. No tämä on tosiaan helppo. Terveisin 12 damakee. No hei, tuo krittidakkeri. Kun se on vaan krittiin, niin tässä on easy life. Come on, kipu suoraan alas. No, level 3 bramble hoitaa. Sieltä, boom! Otetaan hiiliä. Joo, vähän hiiliä. Otetaanko me blindia? Yhden blindin laittaa. Otetaanko me tekee damagea? Otetaan toi tekee damagea. Pitäisikö me tästäkin oikealle? Mun mielestä se pitää mennä oikealle. Joo, oikealle. Mitäs täältä löytyy? Orbs receive 1+1/+2 for every following connected orb of the same type. Eli kun mulla on vaikka kiviä monta, niin me ilmeisesti saadaan niihin niin kuin +1/+2. Oho, enemmän pommeja. Sittenpä ei varmaan ollut väliä minnekä mennään. Mennään vaikka vasemmalle. Pitäisikö laittaa Dark Orbi? Voi ei! Ei saatu mitään, mä jättiin Dark Orb 2, mun paras damagen tekijä. Well, fuck. Mistakes were made. Mut hei, näette, pitäis tää plussaa ainakin nytte.
näiden kivien. Vaikka ne on vaan plus ykkösiä, mutta niitä pitäisi tehdä enemmän damagea. Se on vaan helppo. Yksi pommi enää en saa siinä. No, se oli siinä GG. Tarkoittaako se muuten tässä linjassa meneviä niinku yhdessä olevia? Se ehkä tarkoittaa sitä. Eli toisaalta jos mulla tässä ei oo peräkkäin montaa kiveä, niin mä en tee enemmän damagea niille. Se ei oo hirveen hyvä asia. Take a moment to rest. Saan jotain. Voi ei! Vahva monsteri sniikkas meikäläiseen. Tai meikäläisen luo. Oli kyllä aika montakin monsteria, mutta... No, siitä kaksi pommia ja se on jo 100 damagea. Sitä ei tarvittaisiko vielä... No, itse kun on aika monta pommia. Aika montakin pommia. Tuo meni mutta just läpi tosta. Eiku niin, hetken, tämähän menee läpi, kun se menee ylöspäin. Totta. Let's go, Bramble. Level 3. Ja kritti, ja 150 vaikea ja easy. Mitäs täällä on? Tämä on hyvä. Nyt mulla niinku on periaatteessa hyötyä aktivoi useampi kritti. Tai niin mä ainakin ymmärsin tosta. Tää on mulla muistaakseni joskus aikaisemminkin ollut ja mä tein silloin niinku eniten damagea mitä mä oon ikinä tehnyt tässä pelissä. Hetka, tää on muuten eri bossi mikä mulla yleensä on ollut. Tää ei ole myyräbossi. Joo, kyllä nyt tulee pari kertaa krittiä. Tossa näkyy 2x krittiä äsken. Very much OP. Mitä mä onnistin tosta niinku heittämään ohi just? Tää tekee mut aika paljon damagea. Bramble! Siis miten mä en osu tohon pommiin? How is this even possible? No niin, osuuhan minä siihen. Huolimatta sieltä on ollut vörtti, niin mä otan aika paljon osumaa tästä. Sielläkin on muuten pommeja. Kun se on sanonut kritti, jos on aika hyvä. Siis kyllähän mun pitäis persa, että mä varmaan voittaa. Mun periaatteessa, mutta kun... Siis saakeli nuo limat on ihan hirveitä. Oh no, nyt mä lasin sisällä. 9 damagea, holy shit. Mölli paakuttaa nimittäin damagea. Mitäs me nyt saadaan? Mä ottaisin tosta niinkun 4 damagea ihteeni, mutta pommit tekis aina 150 base damagea. Ja tekisin 2x damagea vihollisiin. Toi on aika kovaa. Tuokin on aika hyvä. Se on toi. Tähtäämistä tulee vaikeampaa, mutta... No, se pitäisi olla sille ihan hyvä. Ja nyt tosiaan käytiin forestin läpi ja päästiin seuraavaan paikkaan. No muistaakseni kustiinko me tässä viime kerralla? Joo, nyt mä en pysty oikein tähtäämään niin hyvin kuin aikaisemmin. Se päin ei sinänsä hirveästi haittaa mitään. Koska mä teen enemmän damagea. Ja damage on aina asia, mikä on tärkeä tässä pelissä. Ainakin minun mielestä. On taas muutama miljoona resetti tuossa keskellä. Pitäis varmaan siihenkin yrittää asua. No niin hyvä, asua se niihin pommeihin. Nyt mä häviän kaikki resetit sieltä. Ja pommeja sieltä. Me pitäis pärtsää nyt kaikkien kilpien jo kuolla. 3-4 pommia. Oli kaikki patsi tuo yksi äijä, ja se sitten imas perhana kaikki nuo, tai se kilpi imas kaiken mun damage, mitä mä tein. Tässä on resetti. Jaa, se on helppoa, kun nyt ei oo enää se confusionia. Miten se pitää sanoa?
Konfuse! Ja easy win. Mung! Äsken vielä upgradeattu viimeinenkin kakkoseen. Tästä taas kahta vähän, minkä me mennään. Vasemmalla vaan oikealle. Arkkuja ja Ambrikulla ja samaan verran. Tuolla olisi isompia bosseja kaksi kappalta. Mennäänpä niihin, koska niistä yleensä saa jonkun itemmin, kun ne tappaa nuo niinku punaiset pääkallot. Niin mennään niihin. Okei, että mä en vaikuta ollenkaan hyvälle. Onneksi nyt ei oo niitä archereita yksikään. On vaan ihan perusmöllyköitä. Tossa näköjään tommonen damage overflow, se josta kumman syystä menee eteenpäin, vaikka mulla ei tietenkin pitäisi olla sitä, että damage tavallaan siirtyy seuraavaan. Just mä en sano, että pitäisi osua resettiin ja saman tien osuin sitten siihen. Joo. Vähän ilkeä, että toihan menee kaikki tuo damage. Jep. Mitä 15 damagea? 20 damagea? Voi juukelis puukelis. Haluaisin osua just tuonne pommiin. Ja osuin, ja kritti vielä siitä. Tässä vaan osua resettiä, mutta kaikki resetit on tullut alhaalla aika ilkeästi. Tuosta kun tiputetaan. Aha. Noin se piti mennäkin. Mä tiesin, että se tulee tuolla toisella puolta vastaan. Niin mä osuin sitten siitä siihen hyvin. Mä tiesin ton. Tää oli vaan kaikki mun taktiikkaa. No se ainakin kuolee. Tarvisin uusia orbeja, mutta siis mä saan vaan pelkästään näitä niinku upgradeja. En mä näillä, siis voin sanoa, että pelkillä kivillä minä en tätä peliä voita. Se on aivan 100% se varma asia. Nyt tulee muuten damagea, menee kaikkien läpi vielä. Se tappoi ne kaikki. Holy shit! En mä tolla, että tehdä noin paljon damagea tulisi kuitenkaan. En siis valita, ei todellakaan haittaa. Osupa sinne kritteihin nyt vähän, hei. No ei, et osunut. No ei, se ei pysty liikkumaan. Toi hyvä tosiaan, kun toi Bramble tekee se, että noin vihollista ei pysty liikkumaan. Nyt muuten kuolee. Uioink. Melkein pommiin kuolin. Uusia orbeja, yes. Pitäis kattaa Poltergeisti toinen. Mä en oo muuten pystynyt Poltergeistiin päivittää, tuli vaan mieleen. Mä oon voinut päivittää pelkästään te kiviä. Otan toi. Please mene sinne. Please mene just sinne. Aivan mahtavaa. En oo saanut tonne oikealle mene. Toki siinä on ollut useampi tappelu välissä. Tässä myös saattaa käydä silleen hauska, että minä kuolen tässä. Nyt tuli vaan mieleen. Mä katsoin, minkälaisia möllejä tuolla on, niin... Sillä on mitään archereita välissä. Jaa, no. Ja nyt ei yleisesti ottaen ole hirveen kivoa. Sieltä tulee itse vielä lisää archereita. No, ne archer kuolee nyt. Kaikki kuolee. Aivan mahtavaa. Siis ihan sick on tuo poltergeisti nytten. Se on kiva, että sieltä tulee vielä lisää niitä nytten. Ja mulla on vaan tyhmiä kiviä, mitkä ei tee yhtään mitään. Onneksi tuo seuraavakin ampuu kaikkien läpi, mutta mä en usko, että se tekee 150 damagea. Se on vähän... No, en usko, että niin tulee käymään. Varsinkin, kun se ei näköjään lisää damagea ollenkaan noista. Mitä ihmettä? Hetkinen, minkäs takia? Mitä mä oon tehnyt, miksei ei ota damage lisää tosta? What have I done? No se tulee Bramble, mutta se ikävä kyllä ei osu siihen pommiin. Eikä krittiin. No mut se ei voi liikkua, kaikki jotka juoksee sen läpi, niin ottaa osumaan. Taas tämä. No nyt se pitää saa plussaa jopa jo. Sitten nyt se damage on pieni, kun mä sain ton kritiin. Kyllä tekee vähän damagea, mitä ihmettä. Pommeja. Osu niihin pommeihin! Osu pommeihin! No!
No nyt kun ollaan tuota kanalla, jotain positiivista. Sitten meillä on vain tuo äijä tuossa eessä. Nyt kun olet sä äijä sinne eessäkin. Hyvä, se oli siinä. Upgrade orb, kyllä. Minkä takia sinä teet nyt vähän nolla saanut normaaleista? Minkä ihmeen takia? Näistäkin on kritti vähentynyt. Eli jos mä en osaa krittiin, toi ei tee mitään damagea. Eikä toisaalta on tuo, koska me saadaan useampi kritti sitten pöytään. Mut siis toi oli aika jännä. Siis mä, se joku itemi, mikä puolti sitä kritti damagea, että se nosti sitä kritti chanssiä. Se on varmaan syyllinen tohon. Eli mä teen vähemmän damagea kriteillä. Tuo on vähän... Siis suoraan sanottu persen reistä tommonen. No siinä on pari pommia, tuo tekee tuo kivi jo 400-500. Ja se kaikki menee tuohon kilpeen. Ei! Ei näin! Siis kaikki tuo mahtavaa 500 damakea meni tuohon kilpeen, kun mulla ei ole sitä pass-throughta, elikkä damake ei niin kuin siirry seuraavaan viholliseen, se tappaa se eessä olevan. Ei herra jumala. Niin unlucky on kyllä tuo. No sen tää kritti. X2. Kevyesti kolme äijää räjähti just siinä. Nyt oli muuten huono. Ei ollutkaan, kun tuli resetti. Ei tunti ihan 500 damakea tulee tekemään nimittäin. Tässä on taas vähän pommia, koska tuo archeri muuten tuhoaa meikäläistä tuolla. Ja se toi yksikin mulkku hiilailee tuolla. Resetti on ihan hyvä, ei ollenkaan huono. Se pommi on ollut kanssa aika bueno. Tulee taas tämä, mikä ei tee mitään, jos ei osu krittiin. Jaa. No en minä tiedä, ammutan tuonne. En mä oikein keksi, se kimpos just sille, miten se ei välttämättä pitänyt kimmota. Meni yhdellä ohi kritiistä, eli tää tekee vaan 17 damagea plus pommiin. Juu, tämä ei tule olemaan hirveän hyvää. Poltergeisti, do your job. Ei vitsi, miten huonoja pomppuja tulee. Ei vitsi, miten huonoja pomppuja tulee. Oh no! Nää ampuu vielä uudelleen mua, ei ammukkaan. Tämä on erittäin lähellä häviöä, tiestikö sen? Tämä on erittäin lähellä häviöä. No tuo ukko kuolee. Yes, voitin! Voitin, tuo pakko saa hiiliä, ei pysty upgradeaan mitään. Tämä on tuo resettikin tosta. 49 HP jäi mulle tosta. Siis toi oli niinku ihan järkyttävän hirveä. Ei herranjumala, tämä on kans ihan... Ei, mikä tuo oli? Miksi mä noin tein? No! Tuli meikäläisen paras juttu, mä heitin sen vaan niinku ihan kuuhun. Ois pitänyt vähän ehkä katella minnekä se menee. Nyt muuten tulee kuolema, koska niillä on tossa saakelin archereita. Siis tämä on aina semmonen voi vittu. Semmonen pöytä, mikä tappaa minut. Ja tällä kertaa kuollaan taas. Ei! Mikä tämä minun ajoitus on? Ajota paremmin. No sentään menee vähän damakea seuraavaankin, mutta siis me kyllä tullaan kuolemaan tähän. Ihan siis 100% varmasti. Paljon tekee 4. Ja se hiilas. Tuo pommi ei kyllä tai mua pelastaa nyt. Rip. Jaa. GG. Siis mä hävisin taas tämmösen samanlaisen huonsen. Mä taisin viimeksikin kuolla tämmöseen. Damn son. Rip. No eipä siinä, jälleen kerran tuli tunti turpaan tässä samassa paikassa. Mutta eipä sille maahan mitään. Kiitokset kaikille vaan kahtomisesta. Muistakaahan kommentoida, tykätä ja supata tälle videolle ja minun kanavalle, jos ette semmoista on vielä tehnyt. Ja nähdäänpä seuraavassa videossa, että se on moro.